Morjesta. Nyt kävi niin, että mulle tuli mun elämän ensimmäinen fanilahja. Katsotaan, mitä se mahdollisesti sisältää. Oottakaas hetki. Oho. Siähän oli ilotuliten välineistöä. Täällä on toi Suomen ilotulitus Oy Magnum Thunderkingi. Sitten näyttäisi olevan muutama noita pilli ja näyttää noita munakranaatteja. Ei mitään, kiitos kovasti tästä, niin kiitos vaan lahjoittajalle tosi paljon. On otettu ja laitetaan paukutellen sitten uutena vuotena nää, niin ei mitään muuta kuin jatketaan harjoituksia. Morjesta!